Joo, tulos tai ulos, että huomenna tärkeä peli ja nyt ollaan treenattu tässä koko viikko oikeastaan aika hyvin nyt kun Eurocupit on loppu ja on ollut niin vaan aikaa keskittyä ACB:hen, niin mun mielestä ollaan ihan niin hyvällä valmiudella huomenna ja on sit puhuttu jo, että se on niin tärkeä peli ja jos hävitään, niin sitten on niin aika mahdotonta tai tosi pienet chanssit päästä enää playereihin ja sitten toisaalta myös puhuttu, että jos voitetaan, niin sitten mikä tilanne silloin, että jokainen tiedostaa, mutta ei siitä mitenkään sen suurempaa juttua tehty, että tietysti voittoa lähdetään hakemaan ja kotona kun pelataan, niin kyllä ennakkosuosikkeina varmaan ollaan. Ja huominen vastuja Saragossa tosiaan teidän kanssa tasapisteessä tällä hetkellä. Minkälainen jengi siellä on? Se on Jason Robinson ja Marcus Landry, niin kuin esimerkiksi pari tietysti niin jenkipelaajat varmaan joka sarjassa aika kovia. Joo, nyt ollaan käyty kaikki niiden pelaajat läpi meidän scoutingeissa ja hyvä joukkue. Ne on tosiaan just nämä kaksi, ketä mainitsit, niin yhtiin niiden avainpelaajia ja sitten tietysti niillä on muutama iso jätkä, jotka on ainakin ollut tilastollisesti vahvoja, mutta mitä siitä nyt sen enempää sanoo, että hyvä jengi ja hyvin ne on pelannut, että katsotaan nyt viime peliä, mitä nämä meitä vastaan pelasi, niin ne otti kotonaan parikymmentä pinnaa varmaan dunkkuun, että yritetään pitää se siinä samassa. Ehkä meillä on se pieni yliote. Joo, no kyllähän se matkustus aina varmaan vähän kuluttaa, mutta ei se nyt kuitenkaan, mistä sitä tuleekaan, niin 3 tunnin lento sinun maksimissaan. Mä luulen, että jokainen pelaaja on semmoiseen tottunut ainakin, että ei se siinä mielessä, mutta siis tietysti meillä on hyvät fanit täällä ja joka peli on niin kuin vastustajalle vaikea pelata täällä, että kyllä se vaikuttaa. Kumpi vaan pelaa kovempaa, että se on, mä tietysti jonkunnäköistä taktiikkaakin, mutta se on semmoinen peli, mikä merkitsee, niin silloin ehkä yleensä vaan, että kumpi pelaa kovempaa, niin siinä loppujen lopuksi sit merkitsee. Ja tietysti kumpi tekee enemmän pisteitä, niin sekin varmaan auttaa. Tosiaan voitto ja playoffs ja kausi jatkuu vielä jonkun verran. Joo, kyllä siitä tulisi ainakin viikko lisää ja sitten en tiedä ketä tulee vielä playereissa vastaan, jos sinne päästään, mutta se toisi muutaman lisäpäivän ainakin kauteen ja mikäs täällä auringossa löllötellessä.